Black Friday käynnistyy nyt tästä hetkestä lähtien käyntiin. Eli totta, ensin tässä nämä muut tarjoukset, eli jokaisen tilauksen lähtee rapala vaappu, rusikkata, lippa kaikkiin tilauksiin. Ensimmäiselle 10 tilalle lähtee Mepsin lippasarja kaupan päälle ja Hailovaa, eli ensimmäiselle 10 tilalle. Ja sitten -15% kaikista tuotteista ilmaiset toimituskulut. Ja tosiaan tästä hetkestä niin tuonne perjantaille puolelle yhden, eli lauantai kun kääntyy, niin sitten loppuu. Ja kampanjakoodilla Black Friday yhteen nämä tarjoukset on sillä aktivoitu voima. Siellä on nyt pilkkiosasto uudistunut, kaikki pilkkiperimet löytyy samalta alueelta ja tosiaan kairat löytyy, adapterit, akkuporankonekairat, kelat, Devilin kello 50-60 millisenä, kirpun kehionget, delfiinit, moratut delfiinit. Sitten löytyy uutena niin kirjolohoille ootto-onkisettejä, kirpun tasurivavaat, jikipilikkivavaat setit, ahkiot, pilikkireput, pilikkisaappaat, pilikkihaalarit, kelluntapukuja, jossa on takki ja housut. Sitten tapsapilikit, ne on pielavella tehtyjä, käsin tehtyjä. Tapsapilikistä löytyy sitten niin paljon tuommoista settiä valaamina. Sitten löytyy tuommoista teleskooppivappoa, morrivavaat, ihan perusvapaat löytyy, siimat. Sitten Nero jääkaira, niin varaa nuo terät, sohjokaahoja, sitten tietenkin naskaleita, jos sattuu tippumaan jäähin, iskukoukkuja, sitten silikoniputket löytyy, sitten löytyy näitä jikipäitä, pilikkimisse, 3 ja 4 ramman, 6 ramman, viehelukkoja ja pikalukkoja, pihtejä, uitusiimasaksia, sieltä löytyy tämmöisiä ootto-onkia. Ja tosiaan tämä tilaisuus kannattaa käyttää hyväksi, -15% kaikista tuotteista, seteistä, kairosta, ahkioista, ihan kaikista tuotteista, mitä verkkokaupasta löytyy. Ja tästä hetkestä lähtien, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnen. www.onegear.fi